Sehän tietää sitä, että nyt päästään kuuntelemaan paljon puhetta, toivottavasti myös paljon asiaa. Eli täällä on näitä eri puolueiden edustajia. He saavat tulla tähän lavalle vuorotellen pitämään omaa palopuhettaan puolueen puolesta, miksi heitä kannattaa äänestää tulevissa kunnallisvaaleissa. Ja nämä on arvottu nämä numerot, vuorot, puheenvuorot. Ja tässä on oikein tyylikäs punainen tsekkari, millä otetaan aikaa. Jokainen puhuja saa aikaa 3 minuuttia, jonka jälkeen kanavat sulkeutuvat. Ja te voitte sen puheenvuoron jälkeen sitten nostaa punaista tai vihreää lippua. Me katsomme, niitä ei lasketa noita ääniä. Tämä ei ole vielä mikään ennakkoäänestystilanne, vaan no niin, 1, 2 ja puhu. Hyvät kuulijat, me vihreät haluamme tehdä Mikkelistä ennaltaehkäisyyn panostavan, ympäristöystävällisen ja avoimemman kaupungin. Ennaltaehkäisevä työ on toimivien palvelujen, erityisesti sosiaali- ja terveyspalveluiden perusta, myös kuntatalouden näkökulmasta. Tässä kaupungissa tehdään jokaisella valtuustokaudella suuria investointeja. Ennaltaehkäisevä työ on kaikkein kannattavin investointi, jonka kaupunki voi tehdä. Kannattaa investoida siihen, että kuntalaiset eivät ole romuna, että kuntalaiset saavat ongelmiinsa tukea ajoissa ja että heillä on mahdollisuus oppia ja kasvaa kuntaa eteenpäin vieviksi superkuntalaisiksi. Tähän me vihreät haluamme investoida. Peruspalveluja ja niiden toimivuutta pitää kehittää. Mikkelissä on tänäkin vuonna laitettu sosiaali- ja terveyspalvelut säästökuurille. Säästökuurit eivät paranna palveluiden kustannustehokkuutta eivätkä niiden tasoa. Viime vuoden talousneuvotteluissa, budjettineuvotteluissa kaikki tiesivät, että sosiaali- ja terveystoimi on alibudjetoitu, että siihen on varattu liian vähän rahaa ja että se tulee ylittämään budjettinsa. Meidän vihreä valtuustoryhmämme ei hyväksynyt tällaista taloudenpitoa syksyllä. Me esitimme veroprosentin korotusta palveluiden turvaamiseksi. Palveluiden laatua ja kustannustehokkuutta on parannettava kuntalaisista ja käytännön työtä tekevistä ammattilaisista lähtien. Esimerkiksi hoitotyön, sosiaalityön, vanhustyön, nuorisotyön ja koulujen ammattilaisista lähtien. Kaupungin palvelut ovat parempia, kun työntekijät voivat hyvin. Johtamisen kaupungissa pitää olla parempaa, tätä työhyvinvointia lisäävää. Ja sitä me voimme kaupungin johtajilta vaatia, koska me maksamme heidän palkkaansa. Me haluamme Mikkelistä myös ympäristöystävällisen kaupungin, ekokaupungin. Ympäristöön panostaminen kannattaa 2 syystä. Ensinnäkin se on välttämätöntä sen takaamiseksi, että tämä planeetta pysyy kunnossa ja että meidän lapsillammekin on hyvät elinolosuhteet. Minuutti jäljellä. Toisekseen ympäristöystävällisyys synnyttää työpaikkoja. Mikkelistä pitää tehdä luomun, uusiutuvan energian ja puhtaan teknologian yrityskeskittymä. Tämä on onnistunut esimerkiksi Uudessa kaupungissa, jonne on syntynyt 150 puhtaan teknologian työpaikkaa samalla kun päästöjä kaupungissa on vähennetty 14%. Me vihreät haluamme myös avointa Mikkeliä ja avoimuutta päätöksentekoon. Kansalaisten on saatava enemmän tietoa valmisteilla olevista tai keskeneräisistä asioista. Puoli minuuttia. Ja valtuuston kokoukset on saatava verkkoon, jotta kuntalaisilla on hyvät mahdollisuudet seurata päätöksentekoa. Avoin, ympäristöystävällinen ja kuntalaisistaan huolta pitävä kunta on myös vetovoimainen kunta. Avoimempi Mikkeli pitää huolta kuntalaisista ja ympäristöstä ja niin synnytetään työllistävämpi ja viihtyisämpi Mikkeli. Kiitoksia. Ja tämä on harvinaista poliitikolle. Kaikki ovat alittaneet tuon ajan. Ja laput ylös nyt!